kuin Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää. Voi Ristus, suojele meitä. Ollaanko me live? Kyllä. Heippa kaikille, ketkä nyt alusta lähtien kuulostelee täällä, niin mä puhun muutaman sanan vielä ihan höpöhöpöä tähän alkuun, että kaikki kerkee mukaan, ketkä jo haluu kuunnella. Ja sitten muistuttaisin myöskin niitä, jotka livenä kuuntelee, niin siellä, mä en tiedä miten se kännykästä onnistuu, mutta jos katsoo koneelta, niin siellä on chat-osio, mihinkä saa kirjoittaa sitten vaikka, että moi. Se olisi tosi jännittävä, jos silleen jaksatte kirjoitella. Me oltais tosi tyytyväisiä. Ja sitten nyt mennään tuohon ohjelmaan. Mulla on vieraana mikäs sun nimi on? Markus. Markus Kare-Kallas, kiitos. Jebaa! Näissä mun ohjelmissa on ainoastaan se vika, että mulla on äärettömän hyviä tyyppejä täällä vieraana, Mitä mä mun mielestä on hienoa, että mulla on ollut Tapani Ripatti ja Eetu Floori, paitsi Eetu Floori ihmetteli jotain mun kysymystä jossain vaiheessa, niin mä hankin semmosia ihmisiä, jotka on niin mielenkiintoisia, että mun ei tarvii itse puhua mitään. Niin nyt on seuraavaksi Markus Kare-Kallaksen Galaktika-Kallaksen se oli hieno niin, monologi sarja. alkaa nyt. Ei vaan vastaa vaan seuraavaa kysymyksiä. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Työn touhuissa ja kevättä rinnassa. Helvetin tylsä vastaus, mutta mennään eteenpäin. Mennään. Niin, odotan, mihin sä johdatat nyt. Voidaan puhua siitä lähetyksen jälkeen. Niin, Okei. niin sä oot tällä hetkellä Jukolla. Niin Joo, Teatteri Vanhassa Jukossa on näyttelijänä. Ja sitten teen välillä ohjaajan hommia tonne Taittuu ry:lle. Vankilateatteria. No sä periaatteessa nyt puhut noin kaikki meidän ohjelman otsikot läpi tässä näin, niin jos voidaan puhua asiasta kerrallaan. No mä nyt tälleen aloitin. No okei, jos jotkut ihmiset ei välttämättä jaksa niin pitkään kuunnella, niin aloitetaan tästä kaikista seksikkäimmästä, kun sä oot ollut näytillä ja ihan Ylelläkin, niin sä oot sitä tehnyt sen vankilasta ohjelmaa. Voitko kertoa siitä jotain? Vankilasta ohjelmaa? No ei siinä. Voin mä kertoa siis, mä teen Taittuu ry:lle, helsinkiläiselle yhdistykselle ohjaajan hommia vankilateatteria, eli ohjaan vangeille teatteria, mikä sitten tehdään vankien kanssa valmis esitys, joka tuodaan sitten vankilasta ulos johonkin ammattiteatteriin. Mistä sä oot tollasen projektin löytänyt yleensä?
Mitähän tästä on? Tästä on nyt jo useampi vuosi. Mun yksi kaveri lähetti mulle tekstiviestiä, että mene töihin. Ja sitten siinä oli linkkinä Taittuu ry:n sivut, missä oli etsittiin ohjaajia vankilateatterin duuniin. Sitten mä soitin sinne ja sovin työhaastatteluja. Voi helvetti. Onko se noin helppo? Ilmeisesti joku, niin kun, jos joku sun puolesta aktiivisesti etsii töitä, niin sit se on noin helppoa. Näin kävi mulle. Täytyy kokeilla. Niin. Ihanan kuulos, mutta olit sä kuitenkin, tai siis en mä tiedä, niin kuin sun lähimmät ystävät on totta kai kattonut sen dokumentin, mutta tai siis tätä mitä sä oot tehnyt, niin mutta niille ketkä ei tiedä, niin käydään vaikka lyhyesti, että miltä susta tuntui niin olla niiden tyyppien kanssa, onko ne vangit erilaisia kuin mä? Ei kun siis ei verrata muu, okei, joo. No ei tarvitse verrata kehenkään, siis koska ei ne ole sen kummallisempia ihmisiä kuin kukaan muukaan meistä. Et enemmän mä siellä vankilassa pelkäsin niitä vartijoita kuin niitä vankeja. Joo. Hieno vastaus. Mitäs? Palles meidän on pari tuntia aikaa vielä tuhluttanut. Me käytiin Markuksen kanssa tuossa puistossa istumassa, me juteltiin kaikki tämän ohjelman puheenaiheet jo, niin nyt me periaatteessa toistetaan itseämme. Muistella niin. No mennään nyt miten sä jouduit näyttelijäksi alun perin? Tai siis missä järjestyksessä tulee niin kuin käytännössä? Näyttelijänä mä aloitin ensin. Niin kai se on pakko, jos sä meinaat ruveta käsikirjoittaa tai... Ei se nyt ole mikään pakko. Voitaisiin ruveta suoraan ohjaa, jos sulla on hyviä visioita ja niin kuin ideoita teatteriin. Mutta että mulla se meni niin päin, että ensin olin Lahden nuorisoteatterissa näyttelijänä, sitten siitä sitten kansanopistoa teatterilinjalle. Olin siinä vaiheessa ollut pari vuotta avustajana kaupungin teatterissa Lahdessa ja sitten tosiaan kävin kansanopiston teatterilinjan ja sieltä sitten menin aika suoraan teatterin vanhaan Jukoon. Ja sitten monen mutkan kautta rupesin ohjaamaan Lahden nuorisoteatteria ja sitten olen tehnyt niitä molempia hommia, ohjaajahommia ja näyttelijähommia tässä koko 2000-luvun. Oot sä, kun mä aina kuvittelen silleen, kun mulle tulee noita villiä ajatuksia päähän, niin mä ajattelen, että mä oon tyhmä. Niin onko ohjaaja oikeasti tyhmä, koska se saa niitä kuvia sinne, niin kuin, että miten tämä homman pitää hoitaa? Vai onko se mielikuvituksellinen taukki? No se riippuu ohjaajasta. Mä oon sellainen mielikuvituksellinen taukki, että mä niinku kuuntelen kauheasti ja katselen mitä ne ihmiset tekee siellä näyttämöllä ja sitten varastan niiden hyvät ideat ja sitten siellä lukee käsiohjelmasta tai mä oon ohjannut sen, vaikka siellä oikeasti näyttelijäthän sen kaiken työn tekee. Mutta sitten on taas ohjaajia, joilla on visio ja sitten ne niinku tuottaa just sellaisen esityksen, mitä ne haluaa. Kiitos vastauksesta. Anteeksi vaan, mulle tuli, siis mä ymmärsin ton ja ihan täysin. Ja myöskin kyllä. Käsittelin sen, niin mulle tuli toi... Ja pitäähän se siellä mieleen, olla jonkinnäköinen visio, kun mä rupean niitä ohjaa, että mitä lähdetään tuottaa. Joo. Sä oot täällä vieraana. Niin. Pidä suu kiinni silloin kun sanotaan. Niin, sitä mä vaan mietin, että niinku, miten se tuo näytelmän puolella menee silleen, että kun nythän noin 90-luku ja 2000-luku melkein meni silleen, että sä voit musaa sämplätä, eli sä niin saat varastaa. Mä olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että jos sä haluat esimerkiksi musiikkikappaleesta, vähän sinkoon asiasta toiseen. Niin. Joo, ei anna mennä. Siitä saa tehdä ihan mitä sä haluat. Paitsi jos sä saat vaikka 1 000 000 yhdestä biisistä, jonka sä oot varastanut joltain, niin eikö se nyt vaan niin antaa vaikka puolet sille? Koska sä oot tehnyt sen biisin. Mutta se riippuu tietysti, teatterissahan se riippuu, että käsikirjoitanko mä itse vai onko se jonkun valmiiksi käsikirjoittava ja niin kuin, sovitanko mä sen jostain kirjasta esimerkiksi näyttämölle jonkun teoksen. Niin siinä on tosi paljon erilaisia, että jos se on käännösteos, mutta se on kirja, niin sitten sen jälkeen ruvetaan katsoa, että kuka sen on kääntänyt. Sitten kääntäjälle maksetaan mahdollisesti siitä niin kuin oma prosenttiosuus, jos mä sovitan sen näytelmäksi teatteriin. Ja sitten jos se on arabian kielellä, niin siitä tulee niin paksu kirja, että sille kirjallekin pitää saada kääntää. Kyllä. Se on jos sattuu olemaan vähän laiha, älykkö. Niin. Jeff Bezos. Sama mies. Anteeksi kauheasti. Ei mitään.
No niin, meidän piti sitä sun uraa purkaa tossa. No, Onks mulla joku ura? On. Kai sitten. On. Niin. Mitä sä haluat, että me puretaan sitä? Nyt mä rupesin kysyä Aha. Joo, mä arvasin, Sori. No niin. Ei saa asentoa vaihtaa. Ladies and gentlemen, Markus Karikaula. Is in the house! Joo, meillä on vielä vaatteet Aivan, päällä ja mä voin paskaksi. kertoa niin nyt kuulijoille semmoisen suunnitelman, että ne on jo niin, että me ajateltiin, että me tullaan alasti ja puetaan niin vaatteet päälle ohjelman aikana, mutta niin nyt kävi silleen, että Mä oon tehnyt Markus sen on jo. tehnyt sen jo. Kyllä. Niin sen takia me ollaan täällä nyt ihan siveesti tänään. Noniin, Noniin. puhutaanks nyt taas joku asiajuttu? Joo. Koska me rönsyillään sit todennäköisesti niin aika nopeasti. No, mites toi nukketeatteri hommeli? Mitä siitä? En Meneekö ole liian pari deep? vuotta ja kerännyt oikein itse tekemään nukketeatterihommeleita. Niin, mutta tykkäsit sä siitä? Eikö sä käsittänyt? Tykkäsin. Eikö sä ollut siinä Lahti-jutussa, minkä mä käyn? Tää on kyllä ikävä kyllä sanoa tälleen, kun jos niille, ketkä ei ole nähnyt, mutta se Lahti-hommeli, eikö sä ollut siinä? Siis se perhe. Niin. Niin. Joo, sen mä ohjasin. Löytyykö se YouTubesta? Löytyy mun mielestä. Kyllä se löytyy ihan. Siinä on ihan kaikille sama mistä oot kotoisin, niin kannattaa käydä kattoo kyllä YouTubesta se Lahti-perhe. Löytyykö se niinku siis kokonaansa? Se löytyy perheen nimellä mun mielestä. Ja nukketeatterin niveltämä on tietysti se. Niin Joo, me nähtiin sen Nukketeatterin niveltämä perhe. Niin se on, joo, se kestää joku tunti 20, mutta kyllä se on YouTubessa ihan kokonaan. Aivan järjettömän ihanasti tehty ja taitavasti, niin miten sä niinku sumplailet noita, kun siis kaikki taiteilijat on tosi oikukkaita, niin miten sä pystyt niinku sinäkin, niin mä en. Kaikki muut ootte, mutta niin, Niin. niin miten te saatte kuitenkin tuollaisen paletin niinku murhaamatta kasaan? Helvetin hyvä kysymys. Kai se johtuu sit siitä, että on hyvä ohjaaja. Se tuli tänne näin meidän ohjelmaan kehu itteensä. No ei, siis Ei me näin sovittu. mehän ollaan nukketeatterin niveltämässä, tai siis mähän siinä vaiheessa, kun me tehtiin perhettä, niin meillä oli hyvin taas kerran hyvin tällainen työryhmälähtöinen se esitys, että tekstihän oli täysin vajaa, jonka mun ex-vaimo sitten kirjoitti lopuksi niin kuin valmiiksi. Ja näyttelijät teki itse nukkensa, koska silloinhan se tutuksen nuken kanssa, kun sen itse rakennat. Niin. Ja sitten mä siellä katsomassa välillä huutelin, että ei noin vittu, puhu selvemmin ja katso sitä nuken takaraivoa. Jotenkin tälleen se meni. Mut siis niin. Siis sinänsähän se oli, kun mä rupesin nukketeatterin niveltämässä tekemään nukketeatteria ylipäätänsä, niin muthan periaatteessa pakotettiin sinne. Että Lintumäen... Niin mutki tänne. Periaatteessa. Periaatteessa mutki tänne. Joo. Siis Lintumäen Aki perusti ton Nyyssäsen Timon kanssa Lahteen nukketeatterin niveltämön ja sitten se rupesi jossain torvessa jossain vaiheessa mulle kärttämään, että tuut nyt kattoo jotain meidän harjoituksia. Se on tosi hyvä juttu ja mä olin koko ajan silleen, että vittu nukketeatteri, et en varmasti tuu. Että, Mulla oli sama ennakkoluulo. Hirveä ennakkoluulo sitä Niin oli kohtaa, että se on mullakin. sitä saatana niinku joku tyyppi yksin käsinuken kanssa. No se mikä ihmisille kirjastossa. tulee Niin. nukketeatterista, joo, mutta sehän oli ihan jotain muuta. Sitten se jotenkin kuumotteli mua kuitenkin melkein kuukauden päivät tai jotain. Ja sitten niillä alkoi ensi-ilta lähestyä ja se rupesi silleen, että tuut nyt kattoo meidän läpimenon, että ennen kuin tulee yleisöä. Että hän haluaa niinku kuulla, että mitä sä tykkäät siitä. Ja sittenhän se oli kuin metri halko, kun mä menin sinne ja näin sen esityksen. Että se oli mulle ihan sellainen wow, niin Mulla oli kokemus, sama. että jumalauta, että että tässähän voi tehdä ihan mitä vaan tässä teatterissa. Ja sitten mä olin parin kuukauden päästä ohjaamassa ensimmäistä juttua. Että kyllä se sitten Se oli todella hieno. Mä suosittelen oikeasti oikein todella lämpimästi, varsinkin lahtelaisille, koska niinku se on vähän lahtiaihinen. No se video on tietysti, kun se on kaukaa kuvattu, että ehkä sekin vois kokeilla niinku kuunnelmana, että kuuntelisi sen näytelmän vaan läpi, että kun ei siinä oikein ne nuket näy, että siinä näkyy ehkä enemmän se niinku kokonaisvisuaalisuus, mikä siinä esityksessä oli, mutta että joo, suosittelen mäkin kyllä jokaiselle lahtelaiselle. Joo, siis ehdottomasti kyllä. Siis vaikka kuulut tai näkyisi huonommin, mä en ole katsonut tuommoista, niin kyllä mä ainakin meinaan sen, jos se on kerran tollainen tallenne olemassa, niin kyllä mä sen meinaan näyttää. Kyllä mä oon valmis katsoa vaikka vähän huonommalla laululla, kun siis se on niin vaan niin älytön. Se on parasta, mitä Lahdesta on tullut niin kuin
Koska te teitte? Me käytiin siellä kattoa silloin, kun se oli Olisiko tossa. se ollut 2005? Se oli vielä toi Juko. Joo, siis se vanha. Ei kun 2014, joo. Jotain sitä Niin. luokkaa. Se oli 2013. Ei kun Ihan 2013, 2014. Joo. Jotain sitä. Siis kyllä mä veikkaan, että kaikki liipololaiset, jotka sen näkee, niin ne jakaa sen Facebookissa heti. No toivottavasti. Onko Liipolalla omaa Facebook-ryhmää muuten? Ei se ole kuin se Liipolan betoni. Ei kun siellä oli se puhelinkioski, missä räjäytettiin. Niin. Ja sit mun edes mennyt kämppis vei sieltä villiruususta ove. Mut siis sehän oli semmonen, sitä oli pitkään siis Sulalammen Kallen kanssa me ruvettiin sitä joskus aikoinaan niinku ideoimaan tällaista mafiaparodiaa, et niinku, mikä just keskittyy sitten Lahteen. Että Kalle se ei oli ikävä semmonen- kyllä kuule tätä, kun se on Oulussa. Niin se on. Eikä Mimma, kun se on Mutta eikö Tukholmassa. tämä interwebbi, et eikö siellä voi kuulla? ei tää kuulu Ei, Tukholmassa. Niin. Paikallisradio. Tukholmassa ei ole YouTubea. Anteeksi, jatka. Ei, en mä tiedä enää mistä Voi mä puhun. perse. Niin mä puhuin siitä, että Kallen kanssa siis kun molemmat ollaan mafialeffa niinku sellaisia dikkareita, niin sit ruvettiin aina substansseissa kelailemaan, että millaista se niinku, että millainen juttu siitä voisi tulla ja mikä se tarina olisi ja niinku, ja sit siitä se niinku pikkuhiljaa lähti sitten rullaamaan siihen suuntaan, että sitten tehtiin niinku kunnon esitys siitä sitten. Kunnon pornoa ja väkivaltaa, mitä se nyt tarvii nukketeatteriesitys yleensä, että se toimii. Onneksi vaan nukketeatteri. Niin. Tarvii. Koska se on niin kaunista. Se nukketeatteri on ainoa, missä väkivalta on kaunista, kun ne heittelee niitä verijuttuja. Niin, kyllähän siinä veri taisi lentää paljon kertaa. Ja sitten niitä ääniefektejä. Niin. Joo, aivan mahtavaa. Oli siis niinku silleen niinku, sitä on vaikea kuvailla. No on Kun mä olin tottunut jos siihen, ei että ole sä nähnyt meet livenä, sillä- niin sitä on hyvin vaikea ymmärtää Niin. kuvailla, että mitä siellä on tapahtunut. Mutta että... Vähän niin kuin mun DI-keikat, tuli pieni mainosta väliin. Niin, keikalle voi pyytää silleen aina kun haluaa. Jonnekin Pirtun hakukeikalle tai... Niin, esimerkiksi. Otas vähän Don. Sitten. Mitäs nyt sitten tehdään? En mä tiedä, kysele. Kyllä mä tiedän. Ai sä tiedät. Tiedän. Mites voi nenä. Mä sanon vaan niin nyt tähän väliin sellaisen, että sitten kun mun kotipalo tossa jossain välissä, niin Markus on se ihminen, joka minut pelasti ja vei minut suojiin ja piti mut lämpimässä. Mut nyt palataan tähän ohjelmaan, koska tosta asiasta puhutaan varmaan mun hermo Raunio lähetyksessä. Okei. Sä voit periaatteessa tulla sinnekin. Voin tulla kertomaan millainen Raunio sä olit. Ei kun sä. Ai niin, no kyllä mustakin tuli siinä vaiheessa Ermo Raunio. Niin kuin näkyy tästä kyltistäkin. Aina hyvä kyllä. Mä voin ottaa sen tänne. Meni jotain. Muuttelet pois. Täytyypä juua vähän väliin. Ei tarvi mennä aspendukseen enää. Oi vittu. Päivittäinen aspendus. Määrä on keuhkoissa. Aspendus, joo. Tuli tästä. Niin. Otan nyt vähän. Odotan. Ja mulla ei ole aikaa. Paitsi että lätkäpeli alkaa ysiltä. Onko sulla mitään hajua, miten me ollaan tutustuttu? Mulle ei ole. Ei mullakaan ole mitään hajua, miten me ollaan tutustuttu. Siis mä oon pelannut sun pikkuveljen kanssa samassa joukkueessa jalkapalloa 80-luvulla. Joo. Ja jotenkin varmaan sitä kautta sitten niin kuin myöhemmällä iällä niin kuin tutustuttiin. Mutta joo, Teemunhan mä oon tuntenut niin pidempään kuin sut. Mutta sitten miten me ollaan tutustuttu, niin ei mitään käsitystä. Ei, varmaan se oli jotain niitä aamujatkoaikoja, että me tutustuttiin paremmin. Et kyllä nyt oli niin kuin silleen tunnettu hahmo jo ennen sitä, mutta varmaan sitä kautta sitten tutustuttiin vähän tälleen lähemmin. Niin, ei puhuta siitä nyt niinku, siitä tulee erikoislähetys meidän Joo. intiimeistä suhteista, mutta niin mä en vaan jotenkin ymmärtänyt, että missä vaiheessa meistä tuli niinku yhtäkkiä silleen niinku, että me ollaan niinku tosi hyviä ystäviä. En mäkään. Tää tulee tälle ohjelman loppuvaiheessa, toivottavasti kiinnostuutte alkuvaiheesta. Se oli silti ihan mieletöntä.
Ei mitään. Mikä? Niin, mutta en osaa määrittää niin kuin aikajanalle, että missä kohtaa me ollaan niin kuin. Mulla on monen muunkin ihmisen kohdalla se sama juttu. Aika jännä. Mutta sä ajatellut, että mistä se johtuu? Siitä, että mä oon aina Lahdessa. Aivan, kyllä. Siellä on Me muut Lahdessa käydään näkyy, sitten ympäri joo. maailmaa. Sä oot ollut jossain tai hieromo strippibaarin yläkerran Lounge kahvilassa polttamassa jointia, kun se ollaan tavattu ja sitten niin et se muista seuraavana päivänä. Niitä on Lahdessa tosi paljon. Aivan. Lounge tai ja sitten siellä on siellä tulee ysäri teknoa taustalta ja sitten Aika jännä. ruokaa saa siinä hierottaessa. Okei. Ja pillimehua. Mennään seuraavaan asiaan. Mennään. Anna tulla vaan. Mä odotan innolla, mikä sun seuraava asia on. Niin, kutsutaanko sua koskaan terroristiksi, kun sulla on noin iso parta? Harvemmin. Ei vielä. Ei vielä. Petteri, vink sinne siis mastokanavalle. Aika helpolla on päässyt lentokentälläkin, että ehkä se johtuu tästä vaaleasta väristä, että. Niin, se on nyt tolleen käänteisesti. Menee varmaan toi asia, koska niinku terroristissa ei voi enää tollaista partaa pitää. Niin. Niiden Joka on uskonto kuitenkin. käskee leikkaa parran pois ennen kuin meidät räjähtäisi atomipommi siellä vääräuskosten maassa. Eikä mennä uskonnon tuolle puolelle. Niin, ei mennä. Sama se on, mihin uskot. Et sä saa uskoa siihen, että sä saat pommittaa muita ihmisiä No ei kuoliaaksi. tietenkään, ei, en mä nyt sitä, ei. Mutta mulle on ihan sama, jos sä uskot siihen. Kato, jos mä räjäytän sut tämän ohjelman päätteeksi, niin sä et usko enää mihinkään, koska sua ei enää ole. Niin, mutta silloin se on myös mulle ihan sama, koska mut on jo tuhottu. Ei se ole tuhottua, sä jäät kaikkien meidän sydämiin. Niin, no sen mä oon tehnyt aikoja sitten. Rest in peace Markus Karkalla sitten kun tämä ohjelma on loppunut ja minä räjäytän sinut. Alright. Sitten pitää keksiä vaan tuonne Facebookiin tuo lyhentelmä noista kaikista noista. Niin se ei ole RIP, vaan se on Rest in peace MK. Sitten joka sanalle pitääkin niin ihan pistä siihen väliin. Mulla on vielä himas näppis rikki. Niin Aika paha. me joudun tamppaamaan sitä jokaista pistettä jokaisen kirjaimen väliin. Onko sulla mitään kysyttävää multa? Ei just nyt. Kiitos tuesta. Ole hyvä. Miksi sä pyysit mut tänne? Siis lähinnä sen takia, että sä oot niin taitava tekee kauheasti kaikkia hommia ja sit sä oot välillä niinku ihan täysin pimennossa. Siis ei sun aivot vaan sinä. Henkisesti vai niin? Niin siis sitä sä oot, niinku, tai siis niinku me molemmat. Niin. Mutta niinku ihan pihalla, molemmat. Niin. Mutta sellaista se on, jos sä yrität suunnitella jotain uutta. Niin. Mä oon joutunut luopumaan niinku periaatteessa tuollaista arkityöurasta siitä sen takia, että mä en tee niinku Sul mitään menee muuta niin kuin kovaa suunnittele. Niin. Niin. No jotain semmoista. Niin, no mutta ei, siis niin. Sellaista se on välillä. Rahat on loppu, mutta niinku aivot Ideoita pyörii. riittää. Niin. Mieluummin se on kuin tylsistys. Niin. Helvetin vaikeeta, mutta rotta. Rotta. Tehdään sellaista säädöt tästä lähtien, että jos mä otan huikan, kun mä oon tämän ohjelman isäntä, niin sä et ota samaan aikaan, koska silloin kukaan ei puhu. Eli Ja sä oot kuitenkin ammattilaisena, sä oot ollut Ylellä haastattelussa ja mä oon ollut Ylellä töissä. Niin Onneksi et oo haastatellut mua Ylelle. Tää päättyy Yle arkistoon, mä voin hoitaa. Ihan saletti. Mä laitan tän Tapani Ripatin takataskuun joku päivä, niin uspitikulla. Sielläkö se Ylen arkisto on? Joo, se on Uspilla. Se on Tapani Ripatin No mä katselin, että takataskussa. sillä on ruvennut perse leviämään. Mä luulin, että se johtuu eläkepäivistä, mutta ei. Joo, siis se on uspitikut. Se on ruvennut jumppaamaan muistitietoutta, niin ei sillä enää kuin muutamia tuhansia gigoja. Okei. Sillä on Googlen kanssa diili. Ei Joo. Huawein. Paljonko on oma kapasiteettia? Se olisi kai mielenkiintoinen tietää. Tuohon mä en voi henkilökohtaisesti vastata ollenkaan. Et henkilökohtaisesti. Meinasin röyhtästä. En röyhtästä. No niin. Ja sitten. Jatketaan. Olet oranssit sukat valinnut. Joo.
Mä oon oranssimies. Tai vois sanoa, että mä tykkään väreistä, vaikka mä oonkin nyt mustavalkoinen paita päällä täällä. Mä oon mustavalkoisessa kuvassa myös, mä ajattelin tätä etukäteen. On kerran ollut tekemässä yhtä lyhyt elokuvaa, mihin ohjaaja pyysi eritoten, että jos löytyisi oranssihuppari. Mä olisin, että juu löytyy oranssihuppari, koska oli tällainen niin kuin India-tuotanto, että piti itse puvustaa itsensä. Sitten mennään kuvauspaikalle ja koko päivä siinä touhutaan ja kuvaillaan. Ja sitten varmaan viimeisien kuvien aikana mulle selviää, että me ollaan tekemässä mustavalkoista elokuvaa. Mutta ohjaajalle tosi tärkeää, että mulla on oranssihuppari päällä. En tiedä miksi, mutta ehkä se on siitä jotenkin. Ja sitten tietysti oranssi musta, Lahden reipas, vanha futiksen pelaaja, niin pitää sitä nyt omia värejä 1819 eikö se ollut reipas? Täh? No mä oon pelannut kiekkoreippaassa, mä oon ihan sama. Jalkapallosta. No mut niitä ei tarvitse pysyä pystyssä. Paitsi jos joku juoksee ohi. Saanko me juoda, kun sä naurat? Joo, siitä voidaan neuvotella seuraavaan lähetykseen. Mites nää painajaisen ja sun niinku suhde? Ellu, olisi kiva saada tänne haastatteluun myöskin joku päivä. Ellu. Siis, meillähän on ollut aina hyvä suhde. Mähän olin alusta asti niinku järkkäämässä painajaisen bileitä Torvi-osastolle. Sehän oli ihan mieletöntä, siis sehän oli niinku kans sellaista, miten se nyt kuvailis? Mielipuolista. Niin. Mut silti järkevää. Siis mielipuolista, mutta silti siis sen verran mitä mä katoin. Mutta siinä oli kuitenkin aina hyvin selkeä niinku se, että mitä ollaan tekemässä. Et muotinäytös ja sitten isot bileet. Ja sehän oli niinku kiva aina etsiä niitä bändejä tai niinku DJ:tä tai voit muita. sä rakas muistella niitä vähän aikaa, niin mä kerron mikä oli painajaisten bileet. Joo, mä käyn vessassa sillä aikaa. Joo, hyvä. Niin, painajaisen bileet oli semmosia, että lähinnä Torvi ja Tirra, niin niille ketkä ei tiedä, niin pitäkää nyt vaan malttia siinä, niin mä kerron vaan niin niille ketkä ei tiedä. Niin muotinäytöksiä ja sitten 2 kerroksen bileet. Mut siis me myöskin, tai siis mä oon ollut siellä niin noiden bileissä niin muuallakin soittamassa levyä. Toivottavasti ton Markuksen pissaa oikeasti kauan, niin mutta sitten painajaisen, niin siis niillä oli muotinäytös, missä oli niin todella isoja niin sellaisia handmade luomuksia. Ja sitten tuollaisia ei niin itsestäänselviä artisteja soittamassa ja hyvä meininki. Mua henkilökohtaisesti mun on pakko sanoa, että mä kävin siellä 2 kertaa ja sit mä en enää mennyt, kun siellä oli niin paljon porukkaa. Niin siellä ei pystynyt nauttimaan siitä ihanasta jutusta, niin kuin mitä sulle tarjottiin, mutta siinä vaiheessa kun paikka oli liian täysin, kaikki on niin kuin sellaisia niin kuin avoimin mieli olevia ihmisiä, niin no laita seta puhelinkoppiin, niin voit ymmärtää ehkä sinne päin. Nyt musta tuntuu, että toi meidän vieras on sammunut tonne. Lyönyt päänsä tai jotain muuta keksinyt varoitusta johtoisesti. Joo. Nyt mä en muista kyllä mistä me jäätiin. Painajaisen bileisiin se jäi tänne selittämään, Niin, millaisia ne oli. Niin mä haluaisin semmoiset yhden konsertin ottaa, kun mä oon niinku tässä viime aikoina nähnyt postauksia, että tiedätkö toi Techno DJ Jeff Mills? Niin joku sellainen ammattilais DJ. Mä oon nähnyt sen livenä. Joo, siis se tappeluosio tulee myöhemmin. Niin, okei, joo. Niin, pidät nyt vaan vähän, koska mähän vaan kerron omaa. Niin, jatka. Niin, sori. sä olet vieras, sä olet hiljaa, niin kauan kuin mä puhun. Niin, Anteeksi. mistähän mun piti puhua? Jeff Millsistä. Ja painajaisen bileistä. Niin, tämä kokenut Day niin ilmoitti, että Jeff Mills 90 jotain vuonna niin oli keikalle ja heitteli niitä vinyyleitä tälle olkapään yli, kun se piti vaihtaa niin nopeasti. Niin mä olisin voinut kustaa sen, jos ei se olisi ollut mun puolison tietokone niin pelkästään sen kommentin päälle.
koska mä tein samaa molemmissa silloin tuolla siellä Viermaan lähellä. Ja sitten ja tuossa Spaarista puhutaan sitten. Joo. Ne oli kyllä erikoiset, kun siellä oli eväätkin vielä altaissa. Mutta niin siis siihen palataan. Mihin me palataan? Mennään saman tien siihen Spaariin, kun mä unohdin mitä mun piti sanoa. Niin siellä Spaarissa oli Launeella. Mikä siinä on nyt? Siinä on tää Uskovaisten kirpputori. Eli paljon ei muuttunut. Kirkkis. Kirkkis ja mikä se on se toinen siinä vieressä. Fida, eikö se Fida? Tämä oli rumasti sanottu kaikkia uskovaisia. Siinä oli ennen 2 Uskovaisten kirppistä, nyt siinä on vaan 1. Mut joo. Se oli mulla on sieltä sille tosi lämpimiä muistoja, että mä menin sinne, siis ihan hirveitä muistoja on 1. Niin. Että noi kaikki muut paitsi mä, niin soitti paskaa musaa. Ei, anteeksi, pari soitti hyvää, mutta sitten ne rupesi tamppaamaan ja sitten mä soitin niitä jotain. Tissin läpyttelee. Niin sitten jengi oli, voi, lähtispä toi Sinä nyt nukkumaan tosta noin, niin saadaan kunnon tamppaukset käyntiin täällä näin, että niinku tällaista niinku. No mut sehän oli meidän aamujatkojen vähän tarkoituskin, että siellä on vähän niinku enemmän sitä kunnon tamppausta eikä mitään silleen vitu henkilökohtaista sielunmaisemaa sen hetkistä. Joo, siis mä ymmärrän, mä olen tiedostanut aina tämän kaiken. Kyllä. Että niinku ei siinä ei. Mut sitten nykyään on vaan niinku, tai mä huomasin jo puhumatta mistä asiasta oikein nimillä, vaikka mä lupasin, että puhutaanko. Niin sitten kun tulee sellaista jengiä, ketkä on selvinpäin, ketkä on nousuhumalassa, ketkä on polttanut yhdet savut, ketkä on ekstaasipäissä, ketkä on piripäissä, ketkä on kokaiinipäissä. Niin. Ja sä keräät semmoset ihmiset, niin kuin Nuutissa oli, niin semmoiseen samaa tilaa, niin ketä sä palvelet niistä ensin? Kaikkia. Niin, missä järjestyksessä? Piripäät on ensimmäinen. No niin. Ai sä puhut nyt omasta setistä. Ja sit tulee seuraavaksi, niin tulee niistä alkuillasta, puhutaan kello 19, milloin klubit aukesi, tai 20 Nuutissa. Helvetin hyvä äänentoista, niin sinne tuli niitä ihmisiä, niin sitten oli sitten muutamat tyypit etti vaan mukavan nurkkapöydän, mikä soundi tulee hyvin, nyt kysyt, voiko se ottaa rekeitä. Okei, mulla on 1 piripää pomppimassa siinä. Ja sitten rekeporukka. Siitä alkaa tulee D-Light-fania. Groove is in your heart. Okei, sulla on 3 seuruetta siellä. Mut sit on myös niitä, jotka niinku kruisaa joka pöydän välissä ja käy moikkaa sitä piripäätäkin välillä ja niinku tikkaa kaikesta meiningistä. Mut siis tänä päivänä on se ongelma, että niin. Mitä niin? Siis jos sä haluat, mä oon oikeesti todella, nyt me puhutaan liikaa minusta, sä oot vieraana. Sä ite rupesit puhua susta. Toi editoidaan pois. Niin mä haluaisin vaan niinku siis saada niinku silleen, että sais soittaa koko illan. Ai joku siis 6 tuntia. Mehän järjestettiin tuolla aikoinaan tuon Ivon kanssa tuolla Helsingin makasiineilla. Me järjestettiin yksi kesä järjestettiin yksi klubia, missä oli aina yhden illan aikana oli yksi DJ, joka soitti 6 tuntia levyjä. Se oli hienoa. Siellä oli Erkko ja Proteus ja ketähän muut siellä oli? Elliot Nessi. Elliot Nessi vaan vähän kusi hommansa, kun se vittu yllätys. 1,5 tuntia. Sorry Nessi. 1,5 tuntia kun se oli soittanut, niin se sammui vittu dekkien taakse ja sen kaveri rupesi soittamaan. Joo, tosta mä en tiedä mitä. Mut siis joo, me kerran ollaan kokeiltu tätä konseptia, mikä oli varsin loistava. Mä dikkasin siitä niinku valomiehenä ihan vitusti. Siis toi mun niinku kaikista suurin perversio on se, että mä saan valita esimerkiksi tästä kaupungista, missä mua ei enää pidetä deinä. Tai siis niinku minä. Niin mä nitistäisin vaikka sellainen 200 tai 300
yhteen tilaan, mistä ei pääse pois. Ja sit mä rupean soittaa Sä oot niille sadisti. musaa. Snodisti. Snadisti. Eikö siis joo. Tosta voi saada mielikuvia. No. Toivottavasti joku saa. Niin, jatka vaan tätä sun suurta Niin. visiota. Tämä meni kivasti tällaiseksi, että sä kerrot omista jutuista, niin on haastateltavana olevalle tosi helppoa, että niin kuin voidaan vaan jutella sun. No jos Sä et nyt sä... väärin, Silellä on juttu. Aivan. Niin. No, mutta se joi kaljaa. ja se Rupes sa- ottaa pahtia jo. Se joi kaljaa ja se sanoi, että sinä aikana pitää tuottaa jotain ääntä, niin mä nyt sitten tuotin jotain. Joo. Niin, Ja niin kuin mä sanoin silloin haastattelussa jo, että kun sain sut silloin 1 päivä puhelimitse kiinni, koska sua ei saanut siinä ravintolassa kiinni, niin ei mua ravintolassa voiko se kiinni, tulla hyvännäköiset haastatteluun, niin, naiset. niin nyt mä röyhtäsin, voi että. Niin, Käyttävät. niin ihan himmeitä tulee. Mut tää ei oo loppu vielä, ei oo vielä loppu. Mä oon ihan loppu. Se on vasta alkanut. Niin, ruvetaanko venyttelee näin. Niin mites sitten toi valo, miten sä valomestariksi oot eksynyt? No se lähti taas sitten sitä kautta, että ruvettiin tekemään sitä nukketeatteria ja sitten samaan aikaan ruvettiin tekemään noita aamujatkoja. Ja nukketeatterissa ei nyt ollut varaa tietenkään mitään valomiestä palkata, niin sitten piti itse suunnitella niin kuin esityksiä valot. Ja sitten taas kun järkättiin aamujatkoja, niin mä olin varmaan ainoa jätkä niistä siitä porukasta, joka ei soittanut itse levyjä. Niin sitten mä olin silleen, että no okei, te kaikki muut soitatte siellä bileissä levyjä, niin ehkä mä teen sitten ne valot. No mut tajusit sä, että sulle napsahti kaikista paras duuni. Kai nyt, eihän ne bileet olisi ollut mitään ilman mua. Siis mä meinaan pyytää, en tiedä suostuuko, en kerro. Mutta niinku rumpalin ja basistin, sen verran mä voin kertoa tänne näin, niin täytyy sille olla hienotunteisia niitä kohtaan, koska jos mä haukon ne kaikki pystyy, niin sit ne ehkä ei tule. Mut siis sehän nyt lähti jo ihan siitä lähtien, kun mä rupesin tekemään Lahden nuorisoteatterissa niin kuin harrastajana teatteria, niin siinä vaiheessa kun muut lähti pikkuteatterilta niin kuin kotiin, niin mähän menin Vuorisen Arvin valokoppia ja rupesin kyselemään, niin kuin, että miten valopöytä toimii ja miten niin kuin, ylipäätään tehdään valoja. Että se kyllä rupesi kiinnostaa mua ihan samaan aikaan se niin kuin valopuoli, kun mä rupesin tekemään teatteria näyttelijän työn ohella. Että tekniikka on aina kiehtonut mua enemmän just se valopuoli, että mä oon niin vitun urpoton äänimaailman kanssa, että mä en niinku siihen rupea puuttumaan, mutta sitten taas visuaalista systeemiä mua on ollut ainakin mielenkiintoista niinku rakentaa ja suunnitella ja miettiä, että miltä joku juttu näyttää tai että miltä jotkut bileet näyttää. Tai... No mulle kävi silleen, jos mä saan sanoa tähän väliin, niin mulle kävi sama. En mistä sano. Tää loppu tää. Ei vaan. Niin niin mulle kävi samanlainen. Eikö tää loppunut? Siis mä oon aina tykännyt kans tehdä valoja. No. Ja sitten esimerkiksi silloin kun oli Diva Club ja Nuutti, niin mulla oli avaimet sinne. Mä menin yöllä, okei. Mulla oli niinku röökiä, tyhjä, järjettömän iso klubi ja skannerit, siis nämä diskovalot ja sitten ohjelma, millä tehdään valo-ohjelmia. Niin, minkä niinku todella useat valomestarit tekee tosi pahan virheen siinä, että ne tekee sen sinne itsellensä hyväksi, mistä ne tekee sitä valo-ohjelmaa. Niin mä vein sen tietokoneen sinne keskelle tanssilattiaa, että ollaan niinku kauhean konsensus niinku ihmisille. Niin siellä koko yö, jos teki mieli juoda kaljaa, niin kalja on siinä, jos tekee mieli vessaa, niin menen vessaan. Ja helvetin kovalla kuuntelin niinku, tiedätkö, niinku biisejä, tein tasapuolisesti. Saiko sä jotain aikaiseksi siellä oikeasti? Joo, siis joo. Ja sen takia niinku mä edelleenkin joku päivä sitten, jos mä voitan miljardin lotossa, niin mä niinku rupean valmistariksi. Tai siis en mä ehkä niinku enää pysy tossa kyydissä, jos sä oot nähnyt noita 3D-juttuja, mitä ne tekee, niin mä olisin ehkä siinä
tavallisten valojen kohdalla vielä pysynyt kärryillä, mutta nyt tarvii jo niin paljon dataa. Mut sekin on ihan opittavissa. Eihän se Niin, valopöytä, totta. missä on oma tietty logiikkaansa, että eihän se joku No on se totta kyllä. törmäyttää niitä aivosavuja, mitä sieltä vielä löytyy. Mistä? En mä tiedä. Pitääks mun nyt taas puhua? Vittu, sä oot kova juomaan. Ei itse pysty edes juomaan tohon tahtiin kuin sinä. No niin, ala puhua. Alain puhuja täällä, hei. Niin minkä takia sä väitit, että sä et tunne meidän Niiloa, joka on täällä tekemässä talk showta, niin minkä takia sä kasvat koko ajan samanlaista olla terroristi? En mä niin väittää, mä sanoin, että mä oon tavannut sen niin kuin kerran, mä oon haastatellut. Niin, sen jälkeen kasvatit tuollaisen parran. Eh. Viimeis kun me nähtiin, niin mulla oli parta, sulle ei. Niin minkä takia meillä menee nää syklit tälleen niinku ristiin? En mä tiedä, kun me ei asuta yhdessä. Ai et kuka kutittaa tänään? Niin. Joo, no kyllä siinä Tai on eikö, totta. jos mimmit asuu tarpeeksi kauan yhdessä, niin rupeaa menkät menee samaan sykliin, niin menisikö meilläkin parrat sitten, jos me asuttais yhdessä? Silmien räpäytteleminen menee nyt jo. Ja huulien nuoleskelu. Kyllä se saattaa olla. Niin. Kyllä. Sitä ei koskaan tiedä. Ja pään källistely. Otaisiko vielä joku vielä asia? Niin minkä takia sä tykkäät sit tuollaista hirveän paskasta musiikista niiden hyvien lisäksi? Tuo on hirveän vaikea kysymys, miksi tykkää paskasta musiikista. No puhutaan nyt tamppaamisesta, kun sä haluat kuitenkin, me halutaan kaikki lätkää. Tamppaaminen, no se nyt oli ehkä sen ajan se niinku juttu. Romanttinen tarina on, se on ihan oikeesti. Nyt jälkeenpäin kun katsoo, niin jotain kaunis. kauttahan asioihin pitää mennä. Ja sit jotkut menee niinku Joskus hellemmin ja jotkut menee vähän rankemmin. joskus tulitikko syttyy, joskus ei. niin. Raavittu ollaan. Mutta siis esimerkiksi kyllä mä huomaan sen, että jos mä kirjoitan jotain juttua, niin mun on helpompi kuunnella jotain tamppausmusaa ja niinku sitä kautta keskittyä, kun että mä kuuntelen jotain tissinläpyttelyä tilulilu. Et sit mun lähtee heti ajatus karkailee johonkin saatana maailman rauhaa ja vittu kyyhkysiä. Mut et sit kun tulee sellaista kunnon niinku jyystöä päähän, niin sit pystyy keskittyä siihen, mitä on tekemässä. Nyt kun hän sanoo ton, niin mun on pakko sanoa nyt, kun No mä sano. muistan sanoa ton. Niin mä käytän tuohon ihan täsmälleen samaa niinku politiikkaradioa. Okay, Siis mä kuuntelen aina asiaa ja pelkästään puhetta. Mutta siis niinku tollaiseen rauhoittumiseen, jos mä haluan keksiä jonkun uuden jutun, niin se jää sitten loppujen lopuksi. Tosin mä yleensä niinku kuuntelen se jossain vaiheessa uudestaan. Niin. Mä kuuntelen politiikkaradioa ja noin poispäin, mutta niinku, Kyllä. mut siis mä laitan vaan tolleen niinku tommosen, että se höpöttää ja sitten jossain vaiheessa huomaa, että sä kelaat ihan jotain muuta kuin mitä ne Siis höpöttää. jos joku puhuu tai niinku jotain tollasta, niin sit se niinku, mä en pysty olemaan kuuntelematta sitä. Mutta sit kun kuuntelee jotain kunnon HC:tä tai tamppia tai jotain sellaista niinku suoraviivasta mättöä, niin sit se pysyy jotenkin semmosena taustatukena siihen sun omille ajatuksille ja siihen mitä sä oot tekemässä. No joo. Ymmärrän Sekin ihan. toimii mulle sitä kautta. Hienoa, että mä en Nykyään oo enää en käy kauheasti missään Masters of Hardcoren bileissä tai missään muissakaan HC-teknobileissä, mutta pitäisi varmaan käydä usein. Mä käyn joka päivä. Niin. Siis mä käyn aamulla kerran ja sitten illalla toisen kerran. Niin. Nyt ilman, kun sä oot niin hyvässä kunnossa. nyt toi aamuvuoro ja nyt ohi tosta. Yleensä on Ibizalainen niin tähän aikaan. Niin, joo. Paris Hiltonin kanssa. Kyllä. Sulla on se oma kone vielä Malmilla. Ei kun se räjäytettiin, toi Okei, joo. rakensi toi. Voi helvetti. Niin. Don Juania tehdään tällä hetkellä Teatteri Vanhassa Jukossa. Huomenna on viimeinen harjoituspäivä ennen meidän sitten kesätaukoa Jukossa, että syksyllä sitten jatketaan ja lokakuussa lykkäisi sitten ensi-iltaa Molièrea, klassikkoa. Ihanaa. Toi kävi se. Kenen kanssa mä oon ollut? Kenen Mun kanssa? kämpässä, niin. Se yhden tyyppi. Niin se kävi kattoo ton Suspirian No. tuolla Savoissa stadissa. Se oli Netflixissä, niin mä katsoin, että niinku, siitä on 6 eri versioita, niin se on sellaista niinku, todella niinku,
miten sanotaan, itäblokkimaista realismia. Mutta sitten tehdä niistä 6 eri kuvaelmaa, niin en mä voi lähteä katsomaan sitä. Et voinut. En mä voi muutenkaan elokuviin mennä. Kuin? Rööki. Mitäs hauskaa? Tuletteko te mun ohjelmaa naureskelemaan? Tullaan vittu. Et sä pysty olemaan vittu pari tuntia niinku ilman röökiä. Häh? Petteri, tuut sä käymään tässä vähän aikaa, mä käyn röökillä. Jouko. Tää meni vähän yli. Nyt meni vitu. Joo. Ensi päästä vielä tappeleen, niin sä lähdet röökille. Hei, kun ne tehdään ohjelman toisella osiolla. Ai jaa. Ai niin joo. Nythän tässä ollaan esitelty. Joo, PDF. Joo, pitää laittaa sinne mastolähetyksiin, että tää lähetys tulee myöskin PDF-nä. Joo. Teille siinä. kaikille kuuntelijoille. Printerit kuumenemaan vaan. Mitäs meidän vittu chattiboksi? Ei taida paljon huutella. Tuleeko sä nyt pelastaa, mutta mä pääsen röökille ihan oikeesti? Vittu oikeesti röökille. Joo. Vittu oot sä kanssa haastattelija saatana. Mä lähden sitten tohon naapurin baariin vetää kossurussia niin. Se on ihan eri asia. Oh, joo. Mikä baari? Ei, me ollaan saatu sieltä rahaa vielä. Sitten vasta kun tulee mainosrahoja, niin voin sanoa mikä baari. Oikein. Se baari, mistä saa juomaan, niin se on, sit vasta pystyy sanoa, mistä mä oon juomaan. Nythän tää menee hulluksi, mutta niin on tää mennä vaan. Niin. Sitä vartenhan me ollaan tultu. Joo. Ei mun silleen mitään hätiä, niinku kuuntelijaa vaan ajattelin. Kuuntelijoita. Kyllä ne myöhemmin kuuntelee. Ei tässä välttämättä ole ulkona niin hyvä keli, niin tuskin niitä livenä kuuntelee nyt. Ehkä joku, onko sit chattiin kirjoittanut kukaan mitään? Ei. Ne on tappanut itsensä. Oota, mä otan tän mun No, se on Suomen itsemurhalinja 2. Ykkönen on ruuhkautunut niin pahasti. Ari H on laittanut moi. Moi Ari oo. Moi Ari. Siistiä, että joku kuuntelee. Live. Tässä on vaan se huono Niin, puoli, joo, live. että tää jää tonne YouTubeen. Tää jää tonne bittiavaruuteen. No joo, Ei kaikki ikinä mitä. päästä eroon. Esimerkiksi se, että Jatka. Kysy jotain. valmis siihen, että Petteri tulee haastattelemaan, että mä pääsen röykille, niin sitten mutta ei se päästään. nyt on vielä tulossa, niin puhu nyt jotain mun kanssa. Ai mitä? Joo. Niin niistä valoista mä niinku silleen vaan niinku haluaisin vielä jatkaa ihan hetken. Mitä sä haluat niistä tietää? Valitsiks mä, nyt kun sä kuitenkin oot niinku muutaman kerran nähnyt, että niinku tää kääntyy vähän muuhun, mutta niinku sori siitä. Kas kummaa, vittu. Anna mennä, anna tulla. No Hui niin. perse. Jatka. Niin. Puhutaan sitten. Ei susta ole mitään puhuttavaa. No et sä kysele Mulla on mitään. housut rikki. No vittu, se on Niin. taiteilija. Niin minkälaista sitten sä kerran yksityiskohtia lukuun ottamatta hyppäsit mun kimppuun ja sanoit mulle, että mun pitäisi tehdä sun yhteen näytökseen musiikit. Ja sitten se miten sä siis mä olin just tulossa omalta keikalta soittanut muistitikulta ensimmäistä kertaa. Ja mun aivot oli vittu jossain niinku siellä pöpelikössä, koska niinku vittu mä joudun keskittyä, että vittu näpyttelet taas tollaista niinku sormella soitinta, että sulla ei ole levy käsissä, vaan sä näpyttelet. Sit sä hyppäät mun kaulaa ja sit sanoit, että sun pitää tehdä mun seuraavaa näytökseen musat. Ja sitten mä vaan niinku ja sitten sä vaan loikit, tai siis niinku olit hyvin urheilullisessa kunnossa niinku hyppäämässä mun ympärille. Toisin kuin nyt. Kyllä tuo pomppii vielä. Me päästään Eri laitteella, niin me nähtiin se. No niin. Mitä sä kysyt multa tällä Niin, hetkellä? no niin. Minkä takia sä menet keskeyttää mun kysymyksen?
tolle. En mä tiedä. Mitä mä kysyn? En tiedä, kun sä et vielä kysynyt, mutta sä vaan kerroit, Tää, joo. että sä oot nähnyt, mutta... Harmi, että se... siis tiedätkö, mistä tää haastattelu nyt kumpuaa? No, mistä tää? Hermunen kuoli. Hermunen kuoli. Niin. Ei herran jumala oikeesti. Joo, niin sen takia me ollaan tässä nyt sitten Voi jatkamassa perinnettä. Oi vittu. Pitäisikö ottaa hiljainen hetki Hermoselle? Se kuoli. No joo, voiko se laskea, jos toi ottaa tänään se hiljaisen hetki? Niin Katsojat voi laittaa pauselle hetkeksi. katsojat voi laittaa pausalle. Kyllä nyt se turpas kiinnittää hiljainen hetki. Petteri, mun on pakko polttaa yksi rööki. Vai niin? Tuu. No. Siis ollaanko me täällä vielä? Ollaan. Noniin, hei. No hei hei. Mun vieraana on tänään Markus Karekallas. Jos joku unohti. Ei kun mihin mä katson tonne kameraan. Joo. Tää on niin omituista, että ollaan mukaan radiossa, mutta silti meitä kuvataan. Niin. Joo. Siis niin joo. Kaikki tietää, että on keskustelua tästä salakuvaamisesta, mutta niin tämähän on tavallaan Sama salakavalaa. tilanne. Niin. Savakekavalaa. Kekkale. Hirveen vaikeita kirjaimia yhteen lauseessa. Niin. Mitäs sulle muuten nyt sitten arkipäivää, kun sä periaatteessa joudut tekemään tuollaista niin kiertolaisen elämää, samalla kuin Eppu esimerkiksi, niin miten sä pysyt järjestelemään sun päivärytmissä? No sehän tietysti riippuu elämäntilanteesta, että nythän mulla on hyvin yksinkertainen päivärytmi, että kun mä oon Jukossa töissä, niin mähän käyn töissä ja on himmassa ja näen ystäviä ja viikonloppuisin ehkä käyn jossain ystävien kanssa bileissä. Minkä takia toi viime... Siis voit sä sanoa koko lauseen? Koska meillä on toi kyllä nauhalla jo, mutta mä haluan toi koko lauseen uudestaan silleen, että sä et repee kesken. Koska siinähän tuli toi lukujärjestys. Noniin. Niin mä lupaan laittaa sen. Niin, elikkä miten se meni? Nythän kun mä oon Jukossa. Ethän nyt on Jukossa. Enää. En mä nyt on Jukossa töissä, kun mä oon sun haastateltavana, mutta siis... Niin, mitä sä haluat tietää? Että millaista mun elämä on? Välillä se on hyvin simppeliä ja normaalia. En mä pysty sanoa mun elämästä mitään repeilemättä. Mä laitoin vaan taustan olla. niin. Kiitti. Voit sä taputtaa joissain kohdissa? Joo, sitten kun sä sanot jonkun hyvän jutun, niin totta kai. Niin, mä en puhunut Petterikin taputtaa. Meidän tuottajakin taputtaa siinä vaiheessa. Ei tarvitse kun tulee hyvä juttu. Mikä se kysymys oli? Et mites nyt silleen järjestelet arkielämää, kun sä joudut sinkoilla. Siis mä tarkoitin siis silleen, kun on tollain duuni, että sä joudut koko ajan vaihtaa paikkaa muutenkin. Niin miten silleen rakentelee sen, koska se voi olla kauhean stressaavaa. Sen takia mä en koskaan mainostanut esimerkiksi Deinä itseäni ulkomaille, koska mä en haluaisi lentää yhdelle keikalle jenkkeihin. No tällä hetkellä kun tekee noita vankilahommia ja sitten teatteriin niin kuin vanhassa Jukossa näyttelijän hommia, niin siinä on sellainen tietty balanssi, että silloin kun tehdään Jukossa hommia, niin silloinhan se keskittyy sinne Jukoon ja sitten kun tehdään jossain vankilassa hommia, niin sitten se keskittyy siihen vankilaan. Ei se helppoa. Mä en myöskään niinku tykkää reissuduuneista niin sanotusti. Raskastahan se on, mutta sit pitää vaan niinku hoitaa ne aikataulut silleen, että se olisi itselle mahdollisimman helppoa. Jos se on mahdollista, mikä nyt on itselle tällä hetkellä on mahdollista, että mä pystyn vankiloiden kanssa sopimaan aikatauluja. Niin, että mä joudun tänä vuonna vankilaan ja ensi vuonna pääsen ulos. Pari kertaa on meinannut jäädä vankilaan. Joukkomurhista joutuu lusiin vähän pitempään. Niin, yleensä. Niin. En mä tiedä, mitähän mä yritin selittää. Puhuttiinko me niistä vankiloista tarpeeksi, että jengi sai tietää, että mitä se sieltä teet? En mä tiedä. Siis
Haluatko sä tietää siitä jotain enemmän? Mähän kerroin hyvin pintapuolisesti, että mikä se mun työnkuva siellä on. Mitä ne tyypit niinku oli sua kohtaan? Siis vaan puhuttiin, Petteri. Ne on tosi hyviä. Siis tyypithän on, aluksi ne on tosi epäileviä. Nehän on hyvin sellaisia, että joo, kyllä me tarvittiin puhua. Okei, joo, me ollaan puhuttu tää jo. Joo, mut siis se... Ei mun mielestä. Moi Tomi. Moi Tomi. Tuut sä haastateltavaksi joku mikä tää päivä. juttu niinku on? Mastoradio. Tai mikä toi mikrofoni tossa? Mä luulin, että me tullaan tänne vaan dokaa sunkaan johonkin kellariin. Ai. Täällä on jotain niinku... Ei, me siis sen takia me ollaan vaatteet päällä, kun sä tulit. Aha. Okei. Mulla on muki täällä. Ai, mitä mä puhun? Mä oon puhunut jo kaikki. Niin siitä mennään sinne spaariin vielä hetkeksi, jos sopii. Aha, back to the Niin olihan se ihanaa, kun... history. Oliko se ihanaa? Soitit sä siellä mukaan? Joo, ja Mä mä soittamassa siellä. heitin teknolevyä tälleen niinku selän taakse sieltä valtava isolta tavalla. Mä Aika en yllättävää, vaan että niinku mä tälleen näin. lähtisit uudestaan. Niin Sekoissa ja kyllä sitten veksin syliin nukahin. Siihen, missä myyntipisteen siellä. Rest in peace. Niin. Rest in peace olisi voinut sen myyntipisteen nimikin. Mutta mut se oli silloin jo kauan sitten. Niin, mitä mieltä sä oot siitä, että niinku, et pitäisikö meidän ihan oikeesti järjestää jotkut bileet? Pitäis. Mä oon sanonut pidemmän aikaa sitä, että pitäis aamujatkot järjestää taas Lahdessa. Jossain uudessa lokaatiossa, jossain uudessa. Ilman mitään brändiä. Että niinku meillä on... brändiä. Joo, siis silleen, että mastopideen solaiset laittomat yöjatkot sponsoroi Koffi ja Fatser ja sitten Meillä ei ikinä ollut tollasia. Niin, siis niinku järjestää vaan bileet. Niin, aamujatkot. Tää siis vaan tietää, miten sais niinku sen jengiin sitten kiikki. Se ei varmaan hirveän vaikeeta, jos 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten löytyi niinku ihan flyerin perusteella ja kauas niistä sun omista. Meillä oli me tehtiin 200 flyeria ja meillä oli 1,500 asiakasta. Niin. Mutta se oli eri aikaa, ei se enää tolleen toimi, mutta niinku, se oli kyllä aika... Mutta musta se olisi mielenkiintoista, että se rupeisi taas toimii, että nyt tän niinku omankin somekoukun äärellä, kun miettii, että miten paljon sitä roikkuu noissa vehkeissä ja muissa, niin että miksei se enää toimi sillä niinku flyeri suusta suuhun menetelmällä. Miksei? Musta tuntuu, että niinku jengi on sellaisia, että ne ensin ajattelee, että niin, mutta kun pitää ensin. Näin, no niin vittu laiskoja nykyään. Niin, ja just tästä mä puhun. Mä hoidan vaan sen ensin. Ja sitten niinku, esimerkiksi tätä lähetystä ei todennäköisesti kauhean moni livenä kuuntele, kuulkoon ihan ilman, mutta niinku, tää jää talteen. Mikä on yhtä aikaa hyvä ja ihan hirvittävä menetys meidän tulevaisuuden uralle, mutta niinku Niin, ja se on myös niinku menetys esittävälle taiteelle siis. On se sitten DJ-keikka tai teatteri tai nukkiteatteri tai mikä tahansa niinku sellainen, että miksi kaikki pitää tallentaa, miksi ei enää pystytä elämään hetkessään, miksi ei enää niinku käydä kokemassa asioita ehkä sen yhden kerran tai jotain, että vaikka tekniikka on hienoa, niin välillä se myös vie jotain asioista pois. Nyt tulee vähän diippi. Sori. Ei, kun siis mä jatkan siitä, niin, missä puhuit. Niin tää on vähän diippi, mutta niinku... onks niinku... Voi että. No mä sanon tän yleisidean ensin. Niin saa sen ilmoille, niin onko se niinku... Tällainen niin kuin esimerkiksi parisuhteissa niin elä hetkessä, niin tarkoittaako se, että elä hetkessä, että sä saat pettää jotain puolisoa vaikka, vai siis elä hetkessä, eli niin kuin elät hetkessä, koska moni ihminen pelkää elää niin kuin hetkessä, sen takia, että niin kuin, jos se laittaa niin kuin vakaassa parisuhteessa, että elän hetkessä, niin se tarkoittaa semmoista niinku impulsiivista käytöstä, että niinku sä voit yhtäkkiä tehdä ihan mitä vaan, räjäyttää tai pettää tai tehdä lapsen tai
käy avaamassa ovi jollekin vanhalle mummolle, niin miten toi, niin kuin toi elä hetkessä pitäisi purkaa silleen, että kaikki ymmärtäisi niin kuin rauhallisesti? Sä puhut nyt vaan parisuhteesta. Siis mä otin tämän näkökannan niin. Siis en mä nyt... Sehän voi ihan yleisesti ottaa. Siis kyllähän sä voit elää hetkessä, vaikka sä oot parisuhteessa, eikä sun tarvitse pettää ketään niin kuin siinä parisuhteessa, että vaikka sä elät hetkessä, niin kyllä sä pystyt silti tekemään niin kuin Niin, tää oli se valintoja siinä niissä tilanteissa, missä sä ikinä ootkaan. Mutta niin kuin... Mä en ymmärrä, mitä sä halusit niinku... Eikö mä näin vaan tuolta TV:stä, että sun masu on tosi iso. Onko se tosi iso? No? Onko se paljas? Nyt on jo. Nyt se vaihtaa ton kuva. On mun pää pienempi kuin ton maa. Society Suckers. Käykää kuuntelee. Joo, siis varmaan. Sanot jo uudestaan. Society Suckers. Jos mun englanti on mitenkään tulkittavissa. Minkälaista musaa? Ei ole mulle tuttu nimittäin. Breakcore ehkä olisi se oikein niin kuin määritelmä. Mä oon tosi huono määrittelemään mitä. Joo. On joko hyvää musaa tai tissin läpi. Joo, siis siinä vaiheessa, jos mut tulee sarjamurhaa, niin mä vaan niinku sniperina niinku hankin eri maista nää trendien nimien keksijät. Niin mä vaan tapan ne silleen, ettei ne kerkeä tajuu, että ne on niinku, että niitä ammutaan esimerkiksi. Mut sulla on kuitenkin tällaisia urasuunnitelmia erilaisia. On, siis mä oon vinylit ei enää pyöri, niin sit huippu-uran suunnittelija. Oon huippu-uran suunnittelija siitä. Joo. Voisitko mullekin suunnitella huippu-uraa? Vai onko se mennyt jo? No, siis oli, että mulla oli siinä työhakemuksessa yksi kenttä tyhjänä. Niin ton mä laitan siihen, että huippu-uran suunnittelija. Niin, Joo. Mä oon mielestäni. Sitten se ei enää laita sitä punaista tekstiä siihen, että sulta puuttuu yksi kenttä täyttämättä. Niin kyllä, joo. Kaikki nämä vuodet, sä oot vaan odottanut, että mitä sä voit siihen kirjoittaa. Ja äärettömästi vituttaa, kun tekis minä puhua susta, mentää puhua koko liikaa musta. Niin, puhutaan. Repi napasille itse. Voiks Petteri tulla vähäksi aikaa tänempää sen röökin? Kauheen vaikea, mä lähden vessaan. Ai kaikki, no. Mä lähtis kaikki rääkille. Ei kun nyt shiftata. Joo. Mä juttelen sun kanssa. Niin vai. Moi. Moi, mikä meininki? Noi. Omis. Joo, Ursini. Niin, miten sun haastattelu mennyt? Omasta mielestä? Omin sanoin. No, siis mun mielestä se on niinku mennyt just niin kuin ennakoitiin. Joo, me tavattiin, me juteltiin kaikki meidän puheenaiheet ennen kuin me tultiin tänne. Niin sen takia niin vähän ollut hakusesta, mutta niin kyllä varmaan niin käytte samat asiat uudestaan läpi. Ei me olla käyty niitä, koska me oltais molemmat siinä. Jos me puhuttais niistä, mitä me puhuttiin jo ennen kuin me tultiin tähän näin, niin me molemmat tylsistyttäis. Ihan hyviä se meni sana. Niin, joo. Siis mun mielestä sen jälkeen oikeesti, että me juteltiin oikeesti kaikki asiat ensin, ja sitten me tultiin sisään. Moi. Moi. Mut hei, mä katselen, meillä oli ihan kivasti samanaikaisia katselijoita. Et ihan ok. Onks poikki? Ei oo poikki. Kaikki on ihan ok. No niin. Oot sä poikki? Aina kun mä oon sun seurassa. niin, vähän väsyttää. Päätä särkee. Ei tänään kuulu. Niin, selkää välillä. Niin selkeä, alaselkä varsinkin. Joo, ei kun siis kun mulla on tää uusi selkä. Niin mitä sulla ei ole. Niin. Joo, siis teille ei oo. Niin mulla on tällainen ristiselkä. Teille ei oo, mä tiedän kyllä, te ootte niin sen verran nuorempi. Teille ei oo ristiselkä. Mä päästän sut takaisin tähän. Joo, kiitti. Vieraaksi. Siirryt sä nyt sit haastattelijaksi, kun toi yksi lähtee röökille, vitu nikotiini-addikti. Toisaalta kyllä tunti tossa täällä. Poltin jo röökiä tästä aikaa, niin mä poltan tän kyllä ihan loppuun. Jatketaan. Tää menee koko ajan. No niin, hyvä. Tulee. Pistä jotain haastavaa. Mitä?
Ai, kysymyksiin. No niin. Siis En kommentoi. kumpi oli ensin mato vai koukku? Mato. Siis henkisesti. Mato. Joo, siis se on fyysisesti totta kai se on. Mato. Pelasin vaan erittäin niin sillä kysymyksellä niin vähän puhako. Pitäisikö me ruveta kohti juttelemaan? Ruvetaan vaan. Okei. Pitää ottaa tällä. Mukavampi asento. Joo. Voinko sä antaa sieltä sellainen tyynä? Kyllä, joo. Mikä, joo, no okei, laitetaan ensin tää. Niin oot sä aina ollut sellainen kiltti ihminen vai muutuuko se kiltiksi? Ei kun mä oon ollut lapsena. Siis paha. En mä tiedä paha, mä olin aika villi. Mä olin vähän sellainen häirikkö niin kuin tunneilla. Jossain määrin ehkä myös koulukiusaaja, mistä en tietenkään ole hirveän ylpeä. Mutta olen saanut myös sitten oman osuuteni koulukiusaamisesta sitten niin kuin koulussa vähän myöhemmillä vuosilla, mutta että mä en ollut kauhean helppo lapsi välttämättä aina. Missä vaiheessa tajusit itse, että sä oot hyvien puolella? Varmaan joku 15 vuotta, 20 vuotta, ei 15, 10 vuotta sitten. Mulla meni silleen, että mä tajusin 15-vuotiaana, että mä oon kiltti. Koska tais 12-13 jo ekan kerran, kun mua syytettiin jostain, mitä mä en ollut tehnyt, ihan hirveyksistä. Niin 15-vuotiaana mä tajusin vaan silleen, että mä en oo tehnyt niin. Ja sitten mulla meni 25-vuotiaaksi. Et mä tajusin, että oho, niin mä oonkin mä. Et mun ei enää tarvii niinku muodostaa omaa elämää muiden mielipiteitä. Itelläkin oli, että alkoi pikkuhiljaa niinku se jotenkin hahmottuu, että mitä mä oon tai mitä musta on tulossa tai mitä mä haluun ylipäätään niinku asioista. Että se niinku lapsuus, nuoruus, teiniaika, mitä se nyt onkaan, niin se meni hyvin semmosena niinku aika sellaisena niinku tietyn porukan mukaan menemisenä, mutta sitten se niinku jotenkin ton teatterin kautta se sitten rupesi vasta hahmottuu itselleen, että niinku mitä haluaa oikeasti ruveta ja millaiseksi haluaa niinku ihmisen. Se on varmasti niinku todella raskas ja todella palkitseva, koska siellä on niin paljon eri persoonallisuuksia, ketkä antaa niinku kaikistaan kaiken. Joo, siis onhan se helvetin. Ja tietysti kun itsellä oli tosi siis vahvana se niinku urheilupuoli, että mähän pelasin futista niinku ihan 4- vai 5-vuotiaasta asti johonkin sinne niinku 17-vuotiaaksi asti. Niin kauan kun löysit pallon. Niin kauan kun löysin pallon, totta. Ja sitten se pallo olikin jotain ihan muuta. Ja sitten se niinku se joku ihan muu oli se teatteri, mikä antoi sitten sen kanavan, millä mä jotenkin pystyin sitten purkamaan sitä kaikenlaista energiaa, mitä mä niinku olin tuottanut koko ajan ympärilleni, mutta tietämättäni, että mitä mä haluan sillä tehdä. Tai että se energia oli mussa niin vahvana sisällä, mutta mä en tiennyt, miten sen niinku käyttää oikealla tavalla. Niin. Joo. No periaatteessa me ollaan mun ohjelmassa, niin mun pitäisi nyt periaatteessa kysyä sulta nyt. Mä haluaisin... Joo, siis nyt ruvetaan taas puhua minusta. Niin mä haluaisin tehdä sen saman. Koska mä en oo niinku ready to sell my soul. Niinku mun biisi on jo 2003 valittu jotain kuukauden biisi kansainvälisessä lehdessä. Niin lahtelaista ja suomalaista niinku ei oikein. Ja meitä on niinku paljon artisteja, ketkä tekee ihan vitun makeet musiikkia, mutta ei kukaan niistä Suomea päivitä mitään tietoja, millä sitten niin kuin sä teet esimerkiksi jonkun helvetin hyvän kohtauksen. Mä en tiedä meneekö se tää, sä voit korjata mua. Niin sä ohjaat silleen, että, niinku, että nyt tässä kohtaa noin sanoo noin, me ollaan näin päin. Ja kuvat tulee tuolle ja näin. Ja sitten niinku, nää tehdään näin. Ja sit kun sä oot saanut helvetin hyvän onnistumisen, niin sit kun sä meet vaikka hanhenpoikaa niinku kahville tai bisselle, sitten mietit vittu, että nyt mä onnistun jossain. Siinä tulee joku vittu Silenius Tönimäen.
lähdetäänkö ryppää? Tai sitten niinku siinä jos tulee siellä, että moi miten menee. Niin se on kela on kuitenkin vielä siinä, mitä sä oot just saanut aikaiseksi. Niin sä muistat sen, että sun pitää toteuttaa se vielä uudestaan. Niin. Niin semmosia juttuja mä kelailen, vaikka mä saan mitään tehtyä. Mut se pätee niinku, musta olisi kiva olla tuolla samalla kuin, siis totta kai jos sä oot valomestari, niin valomestari ja ohjaaja käsittääkseni on kuitenkin sukulaisia. No, ohjaajahan nyt on kuitenkin se, joka päättää, mutta siis totta kai teatterissa annetaan niitä vastuita sitten muille ihmisille. Ja hyvä niin. Ja hyvä niin, totta kai, totta helvetissä kyllä itse, niin kuin jos nyt puhun ohjaajana, niin se on helvetin hyvä, että jos on näytelmässä valosuunnittelija, koska silloin niin kuin pystyy vaan tekemään sen, että voi heitellä omia ideoita, mutta se valosuunnittelija ottaa sen päävastuun siitä niin kuin itse asiasta. Ja totta kai sehän vaatii myös silloin niin kuin vahvaa dialogia kahden eri ihmisen, niin se, että mikä mun visio on ohjaajana ja sitten taas se, että miten se valosuunnittelija näkee sen jutun ja sitten taas, että miten, se meidän, niin kuin, miten ne meidän näkemykset kohtaa. Mutta jos mä oon ohjaaja, niin kyllähän ne kohtaa sitten enemmän mun näkemyksiä kuin sen suunnitteli. Tai siis, että se on, joo, siis mä en tiedä kuinka monta, varmaan jos joku ihminen kuuntelee tämän asian vielä, niin ymmärtää. Niin, tai siis semmonen, joka on tehnyt noita samaa asioita, niin ymmärtää. Niin mullakin päässä, mutta en mä ole koskaan tehnyt, mun mielestä se on itsestään selvä. No miksi et sä oot tehnyt? En mä saa tehdä mitään. Mistä se? Mä oon entinen DJ. Haastattelussa Markus Mikä tää saatana, minä tässä nyt itseäni lyön maihin, olen entinen DJ. Et sä mikä entinen DJ on? Sä oot ikuinen DJ. Tai sä oot siis ikuinen DJ. Hui vittu, toi kuulosti vähän pelottavalta. Star Trek muuten toi. Niin kauan kun sussa henki piisee. Nyt kun otit puheeksi, niin toi kuka oli kapteeni, toi Marvel. Ei kun siis Körkki, ei kun siis kuka oli, niin ne tekee uuden Star Trek-sarjan. Niitä on tehty aika monta jo. Uuden, niin, mikä tulee Picardi, niin. Ai joo. Sä et tiennyt tota sä vaan niin. Näsäviiras. Mulla tänään. Markus Näsäviiras. Karakkallas. On tänään vieraana. Sitä mä olin kyllä lapsena hyvin paljon ja nuorena. Hyvin näsäviisas. Mä olin vitun, niin kuin mä sanoin, mä olin ärsyttävä lapsi. Mä oon oppinut sen vasta niin kuin myöhemmin. No joo. Ehkä mä oon sen takia päässyt siitä eroon, kun mä tein sen jo nuorena. No kattoo nyt tappaaks joku, mutta ennen kuin mä tajun itse. Luultavasti. No joo, katsotaan. Game is on. Niin. Game is on. Hirveesti koripalloa hyppymään siihen. Niin. Kertomaan, että ne on kauniimpia ihmisiä kuin siinä, mitä sä oot mieltä. Tossa mä kerroin siitä rasismivistä, niin mitä sä oot ihmisistä mieltä. Ollaan me kaikki kusipäät, vai onks vaan jotkut? Ei, siis mehän ollaan kaikki ihmisiä. Siis mehän ollaan samanarvoisia. Mä oon Liipolasta, mä en osallistu tähän. Kun joo, mä ajattelin. Niin, mutta Liipola on erikseen. Älä nyt, ei olla Liipolasta nyt tähän asiaan ollenkaan. No, palataan keskusteluun. Joo, siis mitä mieltä mä oon ihmisistä. On vitun ärsyttäviä ihmisiä, on vitun hienoja ihmisiä ja sitten on siltä väliltä, mutta kaikki on samanarvoisia. Ja kaikilla pitäisi olla valta päättää esimerkiksi siitä, että mitä ikinä he laittavat kehoonsa sisään, niin se on heidän oma asiansa. Nyt se rupesi taas puhumaan meidän jatkoista, mutta aamu vai ilta? Ihanasti sanottu, koska niin kuin mä oon just miettinyt just lausetta, mutta mä en osannut loppukea sit sanoiksi. Niin toi oli kauniisti sanottu, mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Värillä ei ole väliä. No siis mä en tiedä niistä silikonitisseistä. No mutta sekin on jokaisen ihmisen oma päätäntävallan. Jos oot täysikäinen, niin tunge vittu silikoni itseäsi niin paljon kuin haluat.
Ei se mua kiinnosta. Jos siltä tuntuu, niin go for it sille. Pikkuproidilla on muuten tänään synttärit. Hyvää syntymäpäivää Teemu. Silloin uudet silikoonit. Niin tuli vaan tosta pomppimisesta, silikoonista ja pomppimisesta, niin tuli vaan mieleen. Hyvää syntymäpäivää Teemu. Teemusta tuli mieleen se, että se pomppi aina silloin kun se Faija vei mut lätkäharjoitteluun, niin Teemu pomppi Honda Mankin kanssa siellä tuolla bensa-asemalla, niin kun se pomppi sen letkun päällä, niin mun manki ei mahu kuin 2 litraa, niin kun sä pomppit siinä päällä tarpeeksi. Bensaa tulee. Let's go. Tosin, sori Teemu, mä kerron tän jutun nyt loppuun. Sitten Teemulta kyllä lähti se Honda Manki, kun se... Käsistä vai? Joo, ei siis mä voisin kertoa vielä kauheammankin, mutta mä kerron tän semijutun. Niin sit kerran Teemu lähti tuolta jostain kotiopäin ajelee Honda Mankilla, niin sinne oli tullut joku kännipää tälleen X-nä siihen tielle. Niin? Niin, sit sanoi, että tää on mummopo. Niin Teemu oli sellainen pulleenposkinen. Ei Teemu ollut, se on ollut komea aina. Poskinen vittu. Niin se oli antanut sen mopo ja sit se oli se toinen poika ajanut sillä pois. Sit se oli kävellyt kotiin. Mut löytyykö se mopo ikinä? Ei, se ei se eettinyt, kun se oli nyt niinku ravastettu. Meinataan 20 kauhean surullinen tarina. 20 vuotta vanhaa rikosta ruvetaan jäljittää tässä. Voitais ruveta. Rikosradio. Mä haluan perustaa, hei, missä se tuottaa? Mä haluan perustaa tällaisen etsivän radioshow. Sopis kyllä tää. Missä on Teemun mopo? Tai missä on Tomin ajatus? Joo, me voitais oikeesti tehdä sellainen yhteinen ohjelma. Meillä on tullut kysymystudio, tai siis niin? Kommenttia on tullut, katsotaan. Näette sitten siitä? Ei mä näe, sä näet. Mihin mun pitää katsoa? Siellä oikein ylhäällä on. Täällä on sanottu Silelle, että menee tubemassit kiroilemalla. Mä en nyt tajunnut. Menee tubemassit kiroilemaan. No turpa kiinni ja lopeta se kiroilu. Niin. Anna mun puhua vaikka. ei saa kiroilla. Saa kiroilla, mutta ei turhaan. Niin. Voi vittu. Mitä vittua sä nyt kiroilet? Saatana, että mua rupes helvetisti ärsyttää. Perkele tällaisia haastatteluita. Pitää jumalauta saatana juoda kaljaa ja kuunnella joku elättäneen DJ vitu. Joutuu ensin vittu saatana helvetti niinku jahtaa haastateltavaa monta päivää niinku baarista, että saa haastateltavaksi. Että niinku tässä on meille niinku sitten pitää juottaa haastattelija känniä. Ei, tää on mun haastattelu, kun tää on sun haastattelu. Niin tää oli mun haastattelu. Niin. Ei vittu, mä oon väärällä radiokanavalla. Sori Limun radio. Niin kuin aina. Niin kuin aina, niin. Sitä mäkin oon sanonut. Mä oon aina väärissä kanavissa. Sä et koskaan ollut oikeassa kanavissa ja sitten vaikaa ei ole. Mutta eikö susta tullut joku huippu-urasuunnittelija? Sähän voit nyt suunnitella myös mun tän media niinku ulosannin vähän paremmaksi. Ai niinku, joo. Siis musta tulee niinku sellainen manageri. Et se mun manageriksi kyllä rupee. Koolla. Voin kerta korvauksia. Manageri mä sanoin. Niin kyllä se siihen pystyt ehkä taipumaan. Niin. No ehkä just. Pelaaks toi pasianssi tuo vai mitä se klikkailee koko ajan? Jotain se näyttelee. Sekin jostain näytellä. No mitäs minä täällä teen enää? Osaahan se näytellä, mutta mua, niin mä voin lähteä baariin. Mihin? Baariin se menee lähteä. No mitäs sitten? Se pari. Niin, joo, ei kun nyt keksitään vielä. Ärsyttävää niinku ketkä katsoo tuota videolta. Kun teillä on VHS-nauhoittimet, niin niinku kelailla edestä ja onko takaisin. teillä oikeesti VHS-nauhoittimet? Jumalauta. Oot sä oikeesti noin taukki? Olen. Onks mä oikeesti pyytänyt sut mun vieraan? Olen. Voi vittu. Tuohon on hyvä saada 1,5 tuntinen kohta. Vetäkää parit hyvät kyssärit, kiperät tohon noin. Niin. Itse asiassa pitäisi olla silleen, että sä kyselet tuolta. Kiperä. Niin, tuolta kyselet kiperiä, kun se nyt oli. Mä käännyin yhden röydyn. Ei kun nyt vedetään tää homma niin sä kysyt ensin. Ai mitä? Ai mun pitää kysyä Keksi sulta vitsi. kiperiä. Kerro vitsi. Keksi vitsi. Mä kerron sit sulle. Mä käännän sun vitsi aikana ton
Tää on tosi hankalaa keksiä vitsi ihmisestä, joka on jo valmis vitsi. Miksi olet vitsi? Ihan hirveän pitkä vastaus tulee, niin kerro joku, mikä voi vastata, että joo tai ei. Ei, nyt vastaat mulle. Niin siis sä haluut. Sua, niin. Miksi olen vitsi? Niin. Jeesus lähtee Kim Kardashian nyt kohta niinku seuraajat. niin mikä se kysymys oli? Miksi sä olet vitsi? Varmaan sen takia, että mä oon niinku pudonnut niin pohjalle monta kertaa, että mä haluan niinku lämmöllä niinku nousta sieltä ylös ja itteeni käyttää. Miksi sä oot pudonnut sinne pohjalle? No, mä oon sellainen liian kiltti, niin parisuhteiden kautta niin sinne pääsee nopeasti, jos haluaa. Älkää seurustelko ikinä kenenkään kanssa. Paitsi niiden kanssa, ketkä rakastaa sua. Niin. Jos sä olisit sinkku, niin olisit sä ilkeämpi. Ei, kun musta tuntuu, että mä muutun vaan semmoista niinku yksinäiseksi nörtiksi. Et mä en oo sellainen niinku Tinderi-tyyppinen ihminen ollenkaan. Mä tykkään olla niiden kanssa, kenen kanssa on turvallista. Sen takia mun mielestä on niinku harmillista. Nyt sä haastattelet mua. Niin mä harmittaa silleen, että kun mä usein tapaan semmosia ihmisiä, kenen kanssa tekis meillä jutella. Niin. Mutta ethän sä voi vaan mennä työnäseen, jos se on tyttö. Jos se on kundi. No sen takia, kun sen tytön kaveri tulee sanoa, että me vittuu siitä pokaamasta mun mimmiä, kun sä haluaisit jopa jutella, niin kuin, että miten menee. Niin. Kunde ei saa mennä tökkimään kuitenkin. Silleen mä oon monta kaveria saanut. Tökkimällä kundeja? Joo, niin siis riippuu mihin tökkii, niin siis mikä on päivän fiilistä. Niin. Jos Pebanteeni tykkii homot diskossa, niin silloin tietty kuitenkin signaali. niin kuin sullakin Facebook status on, sä oot kans signaali. Sä oot signaali. Sun silmänaluset on stereot. Haluatko puhua enemmän mun silmänalusista? No, tää menee koko ajan nauhalle, niin voin mä nolata itse niin kuin enemmänkin. Eikö sulla ole mitään tullut ajatuksia mieleen tässä jutun aikana? Ainahan mulla nyt tulee. Eikö joka ihmiselle tule ajatuksia jutun aikana ja juttujen jälkeen tai ylipäätään? Mutta miltä tuntuu olla 80-luvun kuumin DJ Suomessa? Grillaantuneella. ai. Se tuli vastaus heti. Niin tuli. Ei ollut sitä on mietitty. Eikä muotitietoisen toimiston keksimä, vaan niin se tuli sieltä saman tien. Niin joo. Jos sä haluat oikean vastauksen, niin se tarkoittaa sitä, että ärsyttää, että niinku... En oo enää. Ei kun anteeksi, voi ei. Tämä lähetys ei sitten lopu tähän. No mutta eikö tää pitänyt loppua jonkinnäköiseen fyysiseen kontaktiin? Ei kun 3 niistä ei meillä ole yhtäkään vedetty vielä. No ei oo tullut mitään signaaleja. No, tulee kohta vittu kun oot saatana vittu rupee. Vetänyt sen vitun rööki. Perse. Röökiin voisi olla. Siis röökit on tässä. Niin tässä vaiheessa Silenius Foundation Fan Club. Voitte ohjata tarvittavat perheeseen liittyvät varat mun tilille niin YV:nä ja AV:nä ja mitä muuveina. Siis videolähetyksen voi vetää, jos oot nainen, välillä niinku miehiä. Haluan niistä teen podausmuoveista ottaa selvää, mutta niinku tänne voi ottaa yhteyttä
Tai siis ei periaatteessa voi, mutta niin voi periaatteessa yrittää ottaa tänne yhteyttä. Chattiruudun kautta. Niin täällä kuitenkin ollaan. Eli mihin mä katon, jos haluatte personal traineria, laittakaa chattiboksiin viestiä, sinne rupee teidän kanssa Mulla treenaamaan. oli tänään Karekalla Markus tossa niinku haastattelussa, niin Ei ilmeisesti nyt ole se enää rupeaa kauhean hyökkää kauaa. Joo. Hei, lopetellaan tää. Ei me vielä lopetella. Ei kun meidän pitää vielä tää 2/3 ollaan vedetty. Nyt vedetään tuo viimeinen 1/3. Mikä Tää vielä? on käsikirjoitettu jo etukäteen, niin olkaa nyt hiljaa. Miksi Noniin. sä pysy Joo siinä? joo. Siis nyt alkaa viimeinen 1/3. Noniin. Viimeinen 1/3. Ei Joo. tästä vittu pidä mua tää näin pitkään. En mä jaksa sitä paitsi Ei mä viinat pidä loppuun. sua minne. No se ei oo mitään uutta. En mäkään pidä No sua. pidänhän. Ikävä kyllä kerkeisit sanoa oman vastineen siihen takaisin. Nyt mä vihaan sua koko En mä vedä sitä kyllä takaisin. Loppu itselleni, tää on oikein hyvä tässä näin. Kiitoksia vieraalle Markus Karkallas. Ja sille. Buu! John Silenius. Siis meidän piti yksi juttu vielä jotain. Bunger on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää.